Hyvä! Seuraavaksi ota sä kiinni kepistä ja yritä kanssa taistella. Nyt saat liikkua lähtö. Onko vaihtaa vähän pehmeämpää? Pehmeämpää? Niin. Joo. Heitä kapula sinne Samille, niin saat paluukoskesta vapaasti. Noin, ja sit jatka. Kaikki peliin. Nyt riehutat se niin ylös kuin vaan saa. Ja taas sut maasta. Ja kehuu. Pyydä uudelleen leikkiin vaan. Tukeva otteeseen. Katsotaan. Nyt reagoi. Ottaako niin anna voittaa vaan. Haluatko vielä jatkaa vai suhteen kotiin? Vierailla lähiin. Patukkakin vedetään. Otetaan nää isommat.
Noin. Ja pitkällä taluttimella kävele suoraan minua kohti kelkan vierettä. Tulitaan tänne päin seuraavaan logistiikkaan.
Elikkä laukauspelattomuus, laukausvarmuus. Ei oo sitä pelkoa. Pelkoa kun laukaukset tulee. Sitten luoksepäästävyys. Luoksepäästävä plus 2A. Luoksepäästävä aavistuksen pidettyläinen. Se antaa käsitellä meidän ihan koko radalla, mutta siinä on semmoinen pieni ujous mukana, josta johtuen se on nimenomaan tää 2A. Sitten kovuus, joka on koiran muistia, miten se muistelee mittavia asioita. Niin hieman se siellä muistelee, mutta ne ei aiheuta sille mitään valtavia jarruja. Mutta semmoista pientä vähän varovaisuutta, kun se menee sitten säikähdyksen jälkeen tutustumaan. Elikkä plus 1 hieman temperamentti. Plus 3 vilkas. Temperamenttihan on sitä, että miten se huomioi tavallaan, kuinka oikea-aikaisesti se reagoi asioihin. Niin sehän huomaa kaiken ihan juuri siihen oikeaan aikaan, kun sen tarvii. Että se ei kuvittele mitään ylimääräistä eikä sitten taas tuu semmoisella viiveelläkään sen reaktiot ja huomiot. Elikkä plus 3 vilkas on se temperamentti, sitten hermorakenne plus 1, hieman rauhaton. Hermorakenne on se, miten se koira kuormittuu tuolla radalla ja näistä kaikista säikähdyksistä kerää sitä kuormaa itseensä, niin se on plus 1, hieman rauhaton. Niin vähän kerää, mutta ei tuu kovia jarruja joppään. Taisteluhalu, miten koira, siinä on rikoskokean tietenkin snekki, mutta sitten sitä seurataan läpi koko radan, että miten se koira haluaa käyttää leukoja ja lihaksia ja miten se haluaa taistella sitä pelkoa vastaan. Vastaan on -1 pieni. Ja sitten puolustushalu, kuinka koira haluaa puolustaa sinua. Yhdessä liikutte on plus 1 pieni. Sieltähän tuli se sananen, mutta se ei ihan loppuun asti halunnut sieltä pintaansa pitää, että se sitten lopulta tuumasi, että hoitakoon äiti juttu, että se jutteli mulle sitten sieltä selän takaa lähinnä noitumua. Selkeästi siis huomaa, että se on tottunut laulassa. Joo, kyllä, että siellä on vähän sanomassa, mitä pitää. Niin, isompia vahvempiakin, jotka voi päästä. Sitten terävyys, joka on koiran aggressio, miten se reagoi aggressiivisesti. Asia siinä oli erikoiskokeilta seinät. Niin se on plus 1 pienilmainen hyökkäyshalua, eli on halua, mutta sitten me ei tässä. Ja päästä loppuun asti, mikä on parasta, niin se on todellakin ilman jälkeenjäävää hyökkäyshalua. Ei ole semmoista toimintaa nähtävissä. Toimintakyky, eli sinne inhimillinen vastainen korkeus. Ja meille se tänään siinä oli toi erikoiskokeilun kelkka ja sitten pimeähuone ja se siellä esitti meille sitä -1 pienen toimintakyvyssä me katsotaan myös koko rataa ja katsotaan miten se toimii läpi tämän testin. Kuinka rohkeasti ja päämäärätietoisesti ja näin se haluaa selvitä niistä asioista. Niin se on myös sitä toimintaa. Sitten kaikkiaan nämä yhteispisteet on 120, sitten siitä me pistetään alvia 25 pinnaa, niin kotiin vietäväksi jää sitten 95 pistettä. Selvä. Oliko oma koira radalla? Oli, joo. Joo, että ihan oli semmonen kuin oli suunnilleen kuvitellut. Ei, se on vähän semmonen, että kuulolla käyvä. En osannut todellakaan tietää, mitä se tekee. No niin, Kyllä, kiitoksia.